Päästäkseen ulos on kuljettava sisään pyöreän labyrintin keskiöön. Olen jo kerran vapautunut sieltä, mutta se on vasta unen totuutta. Totuutta sekin. Aina jää huomaamatta jotain kytevää, jotain tarkistettavaa. Se on noudettava, varastettava takaisin. Se on vallankaappaus. Joskus saattaa irrota päitä, raajoja, suolia tuulessa. Se on kovaa työtä. Moni ei pidä sitä työnä lainkaan. Eivät uskalla tarttua siihen. Kutsuvat mieluummin utopiaksi tai dystopiaksi. Uskoksi, maagiseksi ajatteluksi, lumeeksi, saippua kuplaksi. Mutta ei se sellainen ole. Se on pyöreä labyrintti. Päästäkseen sieltä ulos on kuljettava sen pimenevään keskiöön saakka. Sieltä löytyy muinainen lapsi pyöreän temppelin raunioista. Yksin itkemässä pylväiden joonilaisessa murskassa loputonta itkuaan. Itku ei ole hänen, vaan hänen äidin. Lapsi itkee myyttistä unta, josta haluaisi herätä äidin hyväksyvään syliin. Muinaista unta, antiikin unta, vanhan kansan unta, faaraoiden unta, prinssien ja prinsessojen, orakelien unta, varkaiden, sankarien, huorien unta. Haluan olla yksi mies. Haluan syntyä ulos sinusta, labyrintin reisien väliin avuttomana ja limana.